Natsit. Maailman ehkä mielenkiintoisia asia. Timo Vuorensola on ohjannut niistä elokuvaa, jonka on nähnyt noin miljardi ihmistä. Hän on tänään vieraana. Lämpimästi tervetuloa suureen natsispesiaaliin. Hyvää iltaa. Se on ehkä vähän liioittelua tuo miljardi ihmistä, mutta siis 850 000 on about maailmanlaajuisesti ja Suomessakin 170 000, 180 000 ihmistä on nähnyt tämän Iron Sky-leffan. Hillitön menestys. Se on Suomen mittapuussa todella paljon. Siis meillä on leffa, jonka on nähnyt niin kuin 300 ihmistä. Ja ne on kuitenkin kouluttautuneita elokuvantekijöitä. Nimenomaan. Oikeita elokuvantekijöitä. Niinpä. Se on vähän niin kuin tässä TV-bisneksessä, kun mä oon tämmönen kouluttamaton ja sen takia mä oon sanonut jäädyttömästi katsojia tälle ohjelmalle. Onneksi mulla on maisteripapa. Niinpä. TV-tekemisestä. Maisteri. Miten helvetti sulla on päällä? Nyt vasta huomasin. Miten niin? No, ihan joku kuin, onks toi Tami-staili? Oh. Oot sä huomannut Juhani Tammisen uuden? Oh, tässä mä oon lukenut lehdestä. Mä en oo kauheasti jaksanut katsoa lätkää, mutta mä itse asiassa näin lehdessä kuvan, että Tami Tamminen pukeutuu tolla tavalla. Ja siis Tami Tamminen on ainoita syitä, miksi mä haluaisin katsoa edes lätkää. Juuri siis, näin. Siis Tamminen, siis nämä on liian harmaita yleensä nämä kiekkokommentaattorit. Niin on. Nyt Tamminen on mun mielestä niin rohkeasti tullut kaapista. Niin siis pukeutumiskaapista. Niin. Joo. Siis, mutta tuossa on siis yksi parempi puoli Tammisessa on suhun verrattuna. No. Tukka. Mä oon sanonut monta kertaa, että mä inhoan tommosia miehiä, jotka on muka sinut kaljuntumisen kanssa. Niin pitäisi olla semmoinen... Ei kun Tammisella on sama, mä aion olla samanlainen, että katkeraan loppuun saakka. Se käyttäytyy niin kuin silloin olisi tukka. Eikö käyttäydykin? Se on totta. Se ei yhtään, sillä ei ole yhtään kaljun miehen semmoinen niin kuin nöyrä ote, vaan se on, niin kuin, se on tuuhea tukka. Ja se näyttää siltä sen jälkeen, että sillä on tuuhea tukka. Saanko mä kysyä yhden suoran kysymyksen? Et. Miltä se tuntuu kävellä ostoskeskuksen siellä alimmissa kerroksissa, kun sieltä yläparvelta mä saa koko ajan lintuperspektiivi sun tukkaa? Mä en koskaan kävele. Se on sama kuin tässä TV:ssä, tätä ei saa kuvata, niin mä en myöskään kävele semmoista paikoista. Mitä siellä on siis? Missä? Mitä ei saa kuvata? Ei mitään. Ei mitään, se on tabu. Ei puhuta siitä. Mä itken sisältä nyt. Mut siis, eikö se eilen, sä olit mummotunnelissa taas. Saat sä rahaa, kun sä mainostat mummotunnelia? Saa. Siis mummotunneli on tämmönen ravintolakeskittymä Helsingissä ja siellä on tämmösiä lätkäkatsomoita ja Aki Linnahdessa on joka ilta pokaamassa väsyneitä lentoemäntiä. Suomen peleissä. Joo. On tämmöistä torstaina taas, kun on iso peli, puolivälierä. Okay. Mutta eilen mä itse asiassa tapasin mummotunnelissa junnuja. Okei. Okay. Mulla on kuva siitä. Okei, okay, katsotaan. Tunnet sä nää jätkät? No niitä, jotka tekee niitä temppuja. Joo, tää on siis Justimus. Joo. Nuoria, tällaisia jätki hirveä määrä YouTubessa katsojia. Niin on, niillä on ihan älyttömästi. Tekee omia sketsejä. Niillä on YouTubessa katsojia enemmän kuin täällä ohjelmalla. On joo. TV:ssä. Ja mä ymmärsin siis, jätkät sanoo, että nyt on tulossa jotain todella isoa. Mm-hmm. Mä en tiedä yhtään. Miksi sä näytät surulliselta? Tai siis sä näytät iloiselta, mutta toi surullinen näky. No mä oon juovuksissa. Niin, mutta toi on just tämmönen, että sä luulet olevassa niin kuin yhtä nuori kuin ne, mutta et oo. Ja ne tajuu sen ja ympäristö tajuu sen. Mutta... Ja yhtä hauska. Niin, mutta sä et oo. Näin siinäkään. Se on surullista. Kerro mulle muutamia asioita siis lätkästä. Sä oot kuitenkin lätkätieteiden maisteri ja kaikki asiat. No kyllä, mä oon myös lätkätieteiden maisteri. Mä oon miettinyt semmoista, että kun mennään yhden maalin johtoon, niin miksi sen jälkeen ei kaikki vaan mene seisomaan oman maalin eteen? Ne 5 pelaajaa, jotka on siinä kentällä. Missä oman maalin eteen seisomaan, jonka jälkeen kukaan ei voisi tehdä enää maalia ja sitten voitettaisiin se peli. Ymmärrätkö sen? Siis että kaikki menisi oman maalin eteen seisomaan, niin kukaan sieltä toisesta puolelta ei voisi tehdä enää tasoitusmaalia. Ai niin joo, että siis ne estäisi sitten. Niin. No, Jukka Jalosen peli perustuu meidän peliin. Mm-hmm. Meidän pelin perusperiaate. Hockey is a momentum game. Mitä sä horiset? 90% valmistautuminen on 50% suoritus. Always respect. Hei oikeesti kerro, että miksei mennä siihen, koska sit voitais voittaa se on epäurheilijamaista. Epäurheilijamaista. Eikö doping on epäurheilijamaista? Sitäkin käytetään. Ei käytetä. Älä nyt on lapsellinen. Siis onko sun mielestä enemmän epäurheilijamaista se, että mennä siihen maalin eteen kaikki seisomaan, kun ollaan johdossa? No en mä... Kun esimerkiksi toi sun dopingin käyttö. Tää on lapsellinen aihe. Miksi sulla on, noin leveä leuka? Sun leuka on levennyt ihan hirveästi sen jälkeen, kun sä aloit käydä salilla. Ja tehdä tätä ohjelmaa. Miksi sulla on oikeasti noin leveä leuka? No, mistä minä tiedän? Kysy mun isältä. Käytätkö hormoneita? En. Käytätkö? En. Tunnusta. Mut hei, eilen kun katsoin matsia, niin huomasin myös yhden jännittävän sanan. Mm-hmm. Antero Mertaranta, parjattu selostaja. Mä oon muuten sitä mieltä, että se on hänen syytään tämä koko Suomen jääkiekon
romahdus. Mutta vähän niin kuin se oli sen ansiota, että me voitettiin niin se oli. Viisi. Mutta Antero Mertaranta käytti siis tällaista sanaa, kun mä oikein kirjoitin sen ylös tänne mun koneeseen. Takakarvaus. Joo, tää on ihan tavallista kiekkosanasta. Mikä helvetin takakarvaus? Kuulostaa tosi härskiltä. No, se on niinku tavallaan, että jos sulla on kentällä, mulla on siitä itse asiassa kuvaklippi. Okei. Okay. Katsotaan kuva siitä. Ah. Tässä on aika oikeaoppinen takakarva. Siis onks tää niinku brasilialaisen vahauksen vastakohta tää takakarvaus? No tavallaan joo. Kasakstanilainen takakarvaus. Joo, Romania ja Kasakstan harrastaa niinku kaukalossa aika okay. paljon tätä takakarvaa. Hei, yksi uutinen oli seksistä tänään Hesarissa. Siis nyt se, sitä puhuu, koska se on Hesarissa. Tai ei mitään pinnallista, vaan tämä on syvällistä. Siellä oli siis tämmöinen tutkimus, mä täytyy lukea tästä. Mikä on tuoreiden vanhempien seksielämän yleisin ongelma? Mikä? No en tiedä. Arvaa. Se, että sitä ei ole. No, ongelma on väsymys, ajan organisointi ja roolien löytäminen. Mikä siinä on niin vaikeaa? Mä en tiedä, siis mikä ihmetin roolit? Et kuka pukeutuu tänään hissikorjaajaksi, kuka niinku stuerti? Kumpi sä muuten yleensä on? Mä oon se apinapuku. Supermiespuku. Mä oon yleensä lentokapteeni. No niin. Aika jännä. Mikä, mä haluan löytää mun rooli. Mikä hemmetin rooli? Hei, mut toinen uutinen on Kreikan ja euron kohu. Joo. Se vaan jatkuu ja jatkuu. Ootko sä huomannut, että se saa tämmösiä samantyyppisiä piirteitä kuin joku Tauskin ja... Kuka se vaimo? Henna. Henna. Jonka kanssa olet siis eronnut. Niin. Ja palannut yhteen entisen vaimonsa kanssa. Niin, tai joku Jipun miessuhteet. Niin. Niin, tässä on ihan samanlaisia piirteitä siis. Älä lähde. Mitä erosta seuraisi? Voiko suhteen vielä pelastaa? Mä itse asiassa näin tänään, kun EU-komissaari Olli Rehn oli kommentoimassa, että kaikki on hyvin, mitään kriisiä ei ole, ei tapahdu eroa. Niin, ajattele, niin. Se kommentoisi sun parisuhdetta. Everything is very, very good. Very, very, very good. Saakaa muistuttaa enemmän se Olli Rehn sitä tiedotusministeriä, joka oli Irakissa silloin. Niin, kaikki hemmetin hyvin. Takana näkyy tankkeja ja savuavia raunioita. Kaikki hemmetin hyvin. Mutta torstaina on iso päivä. Viedäänkö paperit maistraattiin? Nyt sitten uudet vaalit. Tuleeko ero? Aivan. Pitävätkö erohuhut paikkaansa? Kreikka ja euro kiistävät erohuhut. Toimittajat levittää meistä perättömiä juttuja. Emme eroa. Pysymme ikuisesti yhdessä. Tämä on mielenkiintoinen keissi seurata, kuten myös Tauskin viimeisin. Mutta on yksi asia, Kreikkaa kun aina arvostellaan kaikesta. Tämä on muuten sen asia, että mä en tykkää, että nyt koko ajan tämä Kreikka. Siis Kreikka on monessa mielessä hyvä maa. Sieltä on tullut muun muassa Feta ja sitten sieltä on tullut toi... No Feta. No ei. No, Feta ainakin. Joo, mutta siis kiistatta Kreikka on yhdessä asiassa erittäin hyvä. No. Takakarvassa. Nyt mennään katkolle. Katkon jälkeen mies, joka oikeasti osaa tehdä viihdettä. Timo Vuorensola. Iron Sky-leffan ohjaaja. Nähdään kohta. Lämpimästi tervetuloa Tuomas Enemuska Talk Show pariin. Iron Sky on leffa, josta kaikki puhuu. Kuten mä sanoin, sen on nähnyt noin miljardia ihmistä. No ainakin 850 000 suurin piirtein. Suomessakin 170 000. Se on paljon. Se on oikeasti paljon suomalaiselle leffalle. Katsotaan pieni pätkä siitä, mistä oikein on kysymys. The invasion from the moon begins. Okei, okay. Lähdetään uudestaan. Ei mitään, ei mitään. Okay. Nimenomaan. Joo. Lämpimästi tervetuloa takaisin. Iron Sky on leffa, josta kaikki puhuu. Ja ihan syystä. Sen on nähnyt siis maailmanlaajuisesti 850 000 ihmistä, 800 000 noin about. Suomessakin 170 000 ihmistä. Se on älytön määrä leffakatsoja. Siis oikeasti leffasta täytyy maksaakin jotain. Sinne täytyy mennä sisään, sinne täytyy varata aikaa. Eli sieltä oikein kehtaa lähteä pois kesken kaiken. Eli se on sijoitus. Se on investointi. Jos menee huono leffa, niin ai ai ai. Masentaa.
Mutta katsotaan, mistä oikein on kysymys. And the invasion from the moon begins. Invasion? Y'all must be tripping. Now my question is, what do y'all plan to do about it? Because we just happen to have a little something up our own sleeve. All presidents who start a war in their first term get reelected. Und fegen alle diese Untermenschen von der Erdkarte. Mä en tiedä, miksi mua aina alkaa naurattaa heti, kun puhutaan Saksaa silleen vakavasti ja se liittyy jotain sotimista. Siis sehän on maailman pahimpia asioita, mitä, no ei itse asiassa ole pahimpia. Paljon pahimpiakin asioita tapahtui 1900-luvulla siis määrällisesti. Mutta siis, että matsit, niissä on jotain mystistä, niissä on jotain hauskaa. Mikä ihme niissä kiihottaa ja kiinnostaa? Natsissa on tietysti se, mikä on tavallaan, että kun sä näet natsin, niin sä tiedät heti sillä, että tää on pahis. Nimenomaan. Ja sit sä voit lähteä rakentamaan sen ympärille jotain, että tavallaan, että se niinku, että sillä, että jos mä katson sua, niin en mä tiedä, oot sä pahis vai et. Vaikka sä näet natsilta. Niin, no, siis miksei, mutta jos sä löyt tohon koppalakin niskaan, niin sit miten se on pahis, ja sit sen jälkeen voi niinku lähteä tavallaan tuomaan muitakin piirteitä siihen. Mutta että niinku hirveän helposti menee leffassa niinku puoli leffaa siihen, että vakuutetaan joku, että joku on paha. Mutta se on hyvä silleen niinku vihollinen, koska kaikki se on niinku universaalisti ymmärretty, että tämä nimenomaan. On paha. Jos tekisit leffa vaikka kurdien kansanmurhasta, niin niinku ensinnäkin niinku kukaan ei tajuaisi, mikä on kurdien kansanmurha. Leffakatsojat ei tiedä, mitä on kurdit. Niin kuin sanottu, ekat puoli tuntia aloitetaan sillä, että kerrotaan, mitä on kurdit, missä se on. Niin alleviivataan sitä, että nämä toiset on pahoja nyt. Niin, kyllä. Eli tämä perustuu yksinkertaisiin stereotypioihin. No joo, siis natsithan käytetään usein stereotypioina. Ja tavallaan niinku, no okei, mulla oli vähän semmoinen niinku haave, kun mä lähdin tekemään aiskaria, eli Iron Skyta. Että jos olisi saanut niinku tuottua muutaman semmoisen niinku, en mä nyt sano erityisesti syvemmän tai syvällisemmän tason siinä, mutta ainakin semmoisen muutaman semmoisen läpän natseista, mitä ei välttämättä normaalisti niin kuin silloin, kun natseista tehdään huumoria. Miten tehdään sympaattinen natsi? No se löytyy oikeastaan sillä, että jos se on niin kuin paha tyyppi. Mutta kun tämä tyyppi täällä. Niin. Se kiva liina tuohon rintataskoon. Joo, tämä on pinkkiä tuohon. Mutta siis sympaattisena sä teet tietysti helposti silleen, että sä esitelet tämän pahana, mutta että niin kuin lyöt sille jollain tavalla niin kuin ymmärrettävän, niin kuin suvaittavan. Niin kuin tämän leffan päähenkilö, niin, joka tulee maanpinnalle siis. Idea on siis se, niille, jotka on nähnyt leffaa, että natsit vuonna 1945, kun toinen maailmasta päättyi, oikeastikin, oikeassa maailmassakin karkas kuuhun. Kiihkeimmät natsit tuolta Etelämantereelta. Ja jäivät sinne perustamaan tämmöistä arjalaista siirtokuntaa ja päättivät sitten valloittaa takaisin maapallon. Ja sitten kun tämä päähenkilö tulee tänne, niin hän alkaakin niinku epäillä omaa ideologiansa. No vähän niin kuin joo, että se on tavallaan, että me lähdetään sitä, että sulla on niinku tämmöinen naapurin tyttö, mikä on vaan kaikin puolin tosi kiva tyyppi, paitsi että se on natsi. se on opettaja, se opettaa niinku tätä natsi-ideologiaa lapsille. Mutta sitten se pääsee maahan, niin se tavallaan ymmärtää, että okei, että se on niinku ollut propaganda. Kannatta kyllä oikeasti sosiaalidemokraatti. No käytännössä hyvä. Mä luulen, että niinku henkisesti se olisi hyvin paljon sosiaalidemokraattisempi, mitä se pitää ajatella. Tämä on niinku kehityskertomus natsismista kohti sosiaalidemokraattiaa. Semmoista niinku hyvää humanismia ja niinku, kaiken hyvän puolesta kaikkea pahaa vastaan. Eikö pahuus ole kuitenkin paljon mielenkiintoisempaa? Kyllä mä niin kuin, jos mä en olisi parisuhteessa, niin kyllä mä kiinnostunut huomattavammin olla niin kuin sukupuolisessa kanssakäymisessä natsinaisen kanssa kuin esimerkiksi vihreitä äänestävän naisen. Siis se on joku pahan twisti. Niin, totta. Ymmärrätkö? Siis nythän me puhuttiin just tästä roolileikeistä tuossa äsken. Niin, Max Mosley, tämä autourheilupäällikkö, niin hänhän leikki niitä roolileikkejä nimenomaan, että piti olla nämä natsileikit mukana. Nimenomaan, mutta on se paljon. Kaikki on vihreitä, kaikki on niinku hyvien puolella. Vai jännempää, että olisi niinku pahisten puolella. Mutta siis sä oot tämmönen self-made man, onko tää loukkaavasti sanottu? No ei kai se loukkaavasti, vähän riippuu mitä sillä tarkoitetaan. Mutta mä tarkoitan sille sitä siis, että yleensä kaikki ihmiset, jotka on saanut jotain aikaa, niin ne ei ole kauheasti käynyt kouluja. Siis tää pätee, jos katsoo top 10 miljonääreistä, siis niistä, jotka on itse tehnyt rahansa, niin ne on aina dropoutteja. Mikä siinä on jotenkin, vääristääkö koulutus ihmisistä jotenkin semmoisia, että ne on liian teoreettisia? No sanotaan näin, että ainakin mä tykkään ajatella niin, että kun sä et ole missään niin kuin tavallaan formaalissa koulutuksessa, niin sulla ei ole niin kuin mitään ylhäältä annettua, niin kuin, mitä mä sanoisin, niin kuin määritelmiä sille, että tällä tavalla asiat tehdään ja tällä tavalla niitä ei kannata tehdä. Tavallaan, että sä tuut niin kuin
hakkaamaan päätä seinään paljon enemmän silloin, kun sulla ei ole koulutusta takana, ja näin ollen sä tuut myöskin oppimaan löytää semmoisen niin kuin outside the box lähestymistapoja asioihin, ja se varmaan saattaa olla hyvinkin semmoinen. Mutta onko se sillä tavalla, että siellä, jos opiskelee leffaohjaamista, niin siellä kaikki opetetaan tekemään dokkarileffat, jossa niin kuin lesbo yrittää ajaa rekkakorttia Kainuussa. Ja sitten kaksi vuotta rapautetaan tupakkaa ja siinä äitisuhteessa ongelmia ja sitten siinä keittää kahvia ja istutaan pöydän ääressä ja sitten pitää tasaa sitä rekkakorttia, niin tapahdu mitään se hei, miksi tämä leffa on yhtään katsojaa? Eikö se semmoiset leffat ole sellaisia? No, siinä on vähän semmoinen niin vähän taipumus ollut valitettavasti aikanaan. No, nythän me ollaan viime aikoina onneksi nähty, on ollut Rare Exportsia, on ollut niin kuin, silleen vähän tuonne niin War of the Dead ja tällaisen niin fantasiamaailmaan meneviä, mutta toki se on niin kuin sekä sukupolvikysymys muuten, että on siinä varmaan pikkusen se, että kun se niin kuin, no ainakin sen mä huomasin, että silloin kun jos joku olisi kertonut minulle, kuinka älyttömän vaikeaa ja mahdotonta käytännössä Star Trek-elokuvan tekeminen tai Iron Sky-elokuvan tekeminen on, niin en olisi välttämättä tehnyt, mutta kun kukaan ei kertonut, niin minä idiootti menin ja tein. Mutta se oli hankalaa, se myöhästyi, mutta silti te saitte kasaan, siis se on kallein koskaan tehty suomalainen leffa, 7,5 miljoonaa euroa. Ja sillähän saisi, niin kuin, mitä sillä saisi? Sillä saisi pari tuotokautta tätä ohjelmaa, yhden ehkä. Niin kuin ei se, no, sillä saisi kuitenkin, sillä saisi niin kuin oikeasti kaksion Ullanlinnasta ja hienon auton. Niin. Mihin se kaikki raha menee? Se menee, no mehän tehtiin leffaa niin kuin Saksassa ja Australiassa, ihan pelkästään se, että rampata johonkin Australiaan, niin kyllähän se maksaa. Näyttelijät, he ei ole halpoja, meillä oli tehosteita aika paljon siinä leffassa. Kyllä niin kuin tavallaan rahareikiä löytyy leffamaailmassa, ja siinä on vähän se, että me tehtiin Star Trek, niin me tehtiin se 15 000 eurolla. Ja tavallaan niin kuin, se oli yhtä lailla pitkä skifi niin kuin tehosteelokuva, ja mutta me huomattiin se, että silloin kun sä rupeat maksaa jollekulle, niin sit se pitää maksaa kaikille tavallaan, että se niinku pomppaa. Niin sit siellä on aina joku stylisti, joka jo velottaa niinku 5000 euroa tunnilta. Ei, kun mitä isommaksi tulee projekti, niin sitä enemmän välistä vetäjiä, niin kuin sä sanoitkin. Mutta onko se ero sitten niin iso, jos verrataan 15 tonnin leffaa ja 7,5 miljoonan euron leffaa, niin onko se laatu niin paljon parempi? No kyllä siinä niinku, sitten kun sulla on ammattilaiset tekemässä sitä, niin kuin ihmiset, mitkä kutakuinkin tietää, mitä tekevät, niin jolla on kokemusta, jos ei ammattitaitoa, tai jos löytyy jompaa kumpaa tai molempia, niin se on hyvä, niin se antaa mahdollista yksinkertaisesti vaan paremman kerronnan, vähän sulavamman kerronnan. Että se tuossa on vaan yksinkertaisesti se, että Star Trek, kun tehtiin, niin siis kyllähän ne oli kauhean hauskoja, mutta ei niin kuin amatöörinäyttelyiden kanssa pääsee vaan tiettyyn pisteeseen niinpä asti. Kohta jatketaan tästä siis. Rahaa on tullut varmaan myöskin, mutta kuinka paljon? Tämä selviää kohta. Vitsi. Lämpimästi tervetuloa takaisin. Jättimenestys, Iron Sky-leffan tekijä tänään vieraana. Ja siis tämä oli hirveän hankala projekti. Myöhästy vuodella, raha paloi, mutta nyt menestys on kuitenkin tullut. Kuinka paljon on tullut fyrkkaa? Sä tulit, mä ainakin näin, että sä ajat Lamborghinilla tuon pihaan. Joo, tohon se. Kyllä niin kuin henkilökohtaisesti tilille on tullut useita miljoonia, mutta mä en ihan varma tästä kokonaan. Siis rehellisesti sanottuna, niin että vaikka kuinka menestyneen leffa tekee, niin ei se... Ei ne rahat. Kaiken kaikkiaan siis leffahan on tehnyt useita miljoonia takaisin. Se, että onko se on jossain 6-7 miljoonan nurkalla se, että missä sen tämänhetkinen tulota ja totta kai se vielä tulee tässä kasvamaan, mutta se, että mitä niistä sitten meikäläisen taas kontuu. Mutta muulla niin kuin T-paidoilla, DVD-levyillä? Niillähän, ja sitten DVD-markkinat alkaa kohta, niin sieltä pärähtää varmaan toinen samanlainen. Että kyllä, niin kuin, kyllä siinä tuottomahdollisuuksia on, kun on menestynyt. Suomessahan ei käytännössä tehdä leffoja ilman jonkinlaista sorttista valtion tukea. Siis markkinaehtoisesti niitä ei tässä pienessä maassa tehdä. Esimerkiksi tämä sai EU:lta tukea, sitten se sai Veikkaukselta tai Iron Sky noin 800 000 euroa elokuvasäätiön kautta. Ja mä ymmärrän, että suomalaista kulttuuria tuetaan. Mutta miksi ihmeessä kuunatseista kertomaa elokuvaa pitää rahoittaa niin veikkausvaroista? Sanon muuta, Veikkauksen... Pelin riippuvaista. Niin. Selkänahasta. Esson kahviossa ansaitulla rahalla. Se on
se on hyvä kysymys, ja se on vielä Airaskan kohdalla sille, että meillä ei ole yhtään suomalaista näyttelijä elokuvassa, ja tavallaan niin meillä on kuvattu pätkääkästä leffaa no, Suomessa. Se onkin hyvä. Ja meillä on tavallaan, että siinä on niin kuin just, se onkin ihan hyvä kysymys, että missä menee se suomalaisen elokuvan raja. Mm. Mutta se, että meillä on ohjaaja, niin kuin päätuotanto on Suomessa, ja kaikki tehostajat on tullut Suomesta kuvaa ja Suomesta, silleen, että meillä on paljon myös suomalaista inputtia. Se on musta niin kuin, tavallaan se, pitää sanoa, että se, mistä mä dikkaan tosi paljon Suomen elokuvasäätiössä, on se, että ne ei ole, niin kuin, ne ei ole niin kuin väkisin vääntämässä sitä, että sun pitää tulla kuvaamaan väkisin Helsinkiin se elokuva, mikä oikeasti tapahtuu Jenkkilässä, ihan vaan sen takia, että sä saat sen tuen vaan. Me halutaan tähän tämmöistä Albert Speermäistä natsitunemaa, jossa on isoja mahtipontisia rakennuksia natsityyliä, se kuvataan Kouvolassa. Joo, ei, ei. Mutta siis Renny, hän laittoi esimerkiksi Suomen lipun leffaan, Finlandian leffaan. Tuossa näkyy ainakin, kartassa näkyy, Suomi mainittiin isolla, mutta yritit sä ujuttaa sinne Suomi. Siellä on se yksi kohta mä, niille, jotka ei ole nähnyt, niin se on, en viitti spoilata, mutta niille, jotka tietää, niin se on tämä meidän suomalainen poliitikko, mikä itse asiassa meidän elokuvan päätuottaja esiintyy siinä oikein vakuuttavasti ja hyvin suomalaisittain. Se on saanut paljon myös poliittisilta suomalaisilta tahoilta kiitosta, että nyt on niin kuin löydetty suomalaisen poliitikon sydän siitä. Tämähän on jännä juttu. Puhuin aikaisemmin siitä, että ihmiset, jotka on tämmöisiä dropoutteja tai self-made manejä, niin on yleensä saanut tässä maailmassa paljon enemmän aikaan. Ihan niin kuin Facebookin perustajasta lähtien tällä viikolla täytyy 28 vuotta Mark Zuckerberg. Niin. Hänkin on dropoutti. Mm. Ja yleensä ihmisillä on vaan joku intohimo. Ne tekee jotain ihan järjettömän keskittyneesti. Hirveän usein ne on poikia, jotka nuoret saakka on kiinnostunut jostain asiasta. Oli siis lätkä tai mulla se oli natsit. Mä olen oikeasti natseista kiinnostunut 6-vuotiaista saakka. Minkälaista oli sun intohimo? No mä olin ensin kiinnostunut dinosauruksista, silleen niin kuin aivan sairaaloisen kiinnostunut. Sitten selkä mä rupesin kiinnostumaan niin kuin sarjamurhaajista. Mm-hmm. Sitten mä niin kuin luin kaiken mahdollisen sarjamurhaajista, kaikki mitä nyt ikinä vaan. Sitten selkä mä kiinnostuin Palestiinasta ja tämä kaikki siis siinä 10-12 vuoden iässä. Ja niin kuin, jostain syystä se on niin kuin, ja sitten mä oon huomannut se, että sitten kun kiinnostuin jostain, nyt mä lähdin Airaskaan tekemään, niin mä kiinnostuin natseista. Mm. Ja sitten mä otin silleen, että mä en tehnyt oikeastaan mitään muuta 3 vuotta, kun katsoin natsileffoja, luin natsikirjoja natseista. No kävikö sulla, jos päähenkilö käytäisi leffassa toisinpäin, niin kävikö sulla niin päin, että sä aloit ymmärtää niitä? Koska mä vastustan natseja henkeä ja vereen, musta se on vastenmielinen ideologia, mutta silti aina kun mä katson History Channelin niin dokkareita, missä on Stalingradin taistelu, niin mä aina jotenkin salaa toivon, jos ne vielä tästä nousisi. Jos ne sittenkin voittais, kun ne käy kahden rintaman sotaa ja niin. Se on vähän hankala tilanne. Kun itse tietää lopputuloksen. Se kysyttäisi, että millä tavalla saadaan natsista sympaattinen, no pistetään ne kahden rintaman sotaan, niin kyllä se yhtäkkiä rupeaa tuntua. Niin kuin... Tarvitsä ymmärtää yhtään, päästä yhtään siihen juttuun. Sehän on kyllä, vähän koomista siis ja totta kai, ja se, tavallaan se on yksi niin kuin natsin silleen, niin kuin kiinnostavista jutusta on se, että kuinka pahoja ne ikinä on, niin joka ikinen, joka niitä katsoo ja lukee niistä, niin löytää sen niin kuin pienen palasen omaa pimeätä puoltansa jostain sieltä niin kuin natsien niin kuin ideologian välistä. Sille, että sitä joutuu niinku, että se on tosi kiinnostavaa niinku ymmärtää, että millä tavalla ja minkälaisesta tilanteesta ne on niinku onnistunut vetomaan juuri tiettyyn niinku, tiedätkö, sielun sopukkaan ihmisissä, niin sen ymmärtää. Ja sitten kun tavallaan katsoo nykypäivän maailmanmenoa, niin juurikin ei me olla ihan niin kauhean kaukana siitä 30-luvun tapahtumista. Ei todellakaan. Että se sama sielun sopukka meillä kaikilla edelleen on, että pitää vaan... Se on totta. Hei. Natsit on käsitelty, mitä seuraavaksi Palestiinan ja Israelin tilanteesta. Vai sarjamurhaajista. Sarjamurhaajista. Mistä, niin, mitä seuraavaksi? Olisiko näitä yhdistetty? Mulla on tuossa pari tämmöistä skifi-leffaa tällä hetkellä työn alla. Toinen niistä on tommonen, niin kun, enemmän brittituotanto ja toinen on sitten semmoinen jenkki. Tuotanto, mutta ne on molemmat hyvin sille, että mä en uskalla sanoa niistä mitään, koska niistä ei ole yhtään mitään sen enempää tiedossa. Että voi olla, että ne kaikki menee down the eli drain. Eli Quentin Tarantino on soittanut sulle. No ei Quentin ei ole soittanut. No meillä on Amerikan Pie-tyyppinen crazy komedia. Niin, crazy komedia genre, se on Suomessa aika huono skantimis kuitenkin. Se on vähän joo, mä täytyy sanoa, että mä oon pikkusen, mä en ole ehkä ihan just se oikea tyyppi siihen niin kuin American Pie. Me tarvittaisiin sitäkin Suomeen. Tämmönen niin kuin... Niin, saataisiko me jotain skifiä? Mies ja alaston asetyyppinen, niin kuin ihan sekoilu. Hei, kiitos sulle. Kiitos. Huomenna lisää tietoa sellaisista leffoista, joista Aki Linnahde tietää. Eli meillä on Porno Lothar huomenna vieraana muun muassa. Kuka muu? Hänen kanssaan tulee joku... näyttelijä. Eli Suomessa ei ole pornonäyttelijä, vaan pornotähtiä. Aivan. Katsotaan. Pornotähtiä 2 kappaletta. No niin. Tuttuja sulle kotioloista. Nähdään huomenna. Ja tämä uusinta ohjelma uusintana 22.30 Voisella. Näemme silloin. Kiitos.